No niin, hyvää päivää mun katsojat. Nyt on taas viikko katsaus ja viikko numero 247. Tällä viikolla palasin takaisin tekemään tätä kuvataidettani ja tulitaidetta, mistä oli esimerkkejä jo viime vuonna, mutta nyt mä ajattelin, että se iteroitui vähän niin kuin seuraavalle tasolle. Ja mä tein tästä prosessista sellaisen videon, jossa ei ollut myöskään puhetta ollenkaan, ja mä niin kuin titlesin sen sille, että ne tyypit, jotka on Japanista, vois löytää sen. Ja mä oon miettinyt just sitä, että koska visuaalinen taide on niin riippumatonta siitä kielestä, ja on hirveästi ihmisiä maapallolla, jotka ei osaa englantia tai ainakaan etsis englanniksi mitään YouTubesta, niin jos mä teen videoita, joissa mä yritän lähinnä tuoda esille just sitä mun kuvataidetta, niin niitä voi mahdollisesti kohdistaa tämmöisille kieliryhmille, joiden kieltä mä en osaa sille puhua. Ja se on niinku se strategia, jota mä oon tässä viime aikoina ajatellut hioa, ja siitä videosta tuli mun mielestä hyvä. Siitä on myös suomeksi ja englanniksi sieltä kyllä versiot, että voitte käydä kattoon. Mä yritän pitää sen silleen, että ne on vähän erilaisia ne videot kuitenkin, että se ei ole niinku sama video. Mutta näin. Se on yksi juttu, jota mä oon tässä hionnut. Sitten tein yhden kirja-arvostelun tällä viikon kanssa. Liittyy räppäämiseen, sitten freestyle räppäämistä on tullut tehtyä tuolla, ja se on ollut hauskaa, ja siinä on tullut kehityttyä kyllä pidemmälle, ja sitten jotain kirjoittamista, jotain vlogaamista kanssa, tai semmoista niin kuin riimivlogaamista, mitä mä viime aikoina on tehnyt, ja sitten luonnosta tullut kuvattua videoita ylipäätänsä muuten, ja aika paljon videoeditointia, ja hirveästihän siinä on aikaa mennyt, mutta nyt on niinku tavallaan toi, mä niinku alan oppia tuota tavallaan, että miten tehdä semmoinen video, joka olisi niinku miksattu tavallaan hyvin, että kaikki äänitasot on siinä niinku kunnossa, että se menee koko ajan monimutkaisemmaksi ja monimutkaisemmaksi tavallaan, että mulla on kuvia ja videoa ja niinku moni eri ääniraitoja ja siirtymiä, ja sit näihin vielä kaikki, kun rupeaa miettimään jotain ehkä tehosteet ja sit kas niinku kaikki noita valotuksia ja muita, että onko kaikki kunnossa, niin kyllä siihen saattaa mennä paljonkin aikaa yhteen videoon sitten, mutta se mitä. Yhden räppilyriikan kirjoitin tänään, mä löysin sellaisen tuottajan, joka duunaa semmosia japanilaisteemaisia biittejä, ne on niinku semmosia samurai-tyyppisiä, aika monet niistä tulee mielenkiintoisia sanavalintoja mieleen, ja en mä tiedä, mä niinku oon käyttänyt niitä viime aikoina noissa mun räpeissä, ja sitten toinen räppituottaja on semmonen, joka duunaa enemmän semmosia synkkiä, semmosia, miksikä niitä vois kutsua, ne ei oo niinku gangsta-räppibiittejä, ne on enemmän semmosia. Ja ne on vaan semmosia tavallaan aika synkkiä ja ehkä jotain aika luonnonläheisiä tavallaan muuten. Semmosia mä oon tossa käyttänyt mun räpeissä. Näitä löytyy SoundCloudista, voitte käydä tsekkaan ne sieltä, niitä ei tule YouTubeen erinäisistä syistä. Siinä vaiheessa, jos mä olisin tehnyt biittejä itse, ja mä muistan, että oliko se tällä viikolla, kun mä teinkin niitä, kokeilin siis tehdä semmoisen yhden biisin, joka nimi oli joku robottikirurgi. Se oli aika alkeellinen se biitti siinä kyllä, mutta ainakin mä yritin. Semmosia mä saatan laittaa YouTubeen tai laitakin YouTubeen, jos mä oon tehnyt se kokonaan itse, niin hyvä. Mutta sit jos siinä on joku toinen tehnyt jotain, niin jonkun toisen sisältöön mä en voi niinku upata YouTubeen. Ja näin, vaikka se olisi royalty free tai joku free use biitti, niin mä en sitä siltikään laita YouTubeen, koska YouTuben säännöt on sellaiset, että se ei ole järkevää. Eli käytännössä tämä rajaa tätä huomattavasti. Mutta se niiden rajoitteiden kanssa tulee nyt sitten niinku työskennellä tässä. Ja näin. Sitten löysin tuommoisen kirjan, joka kertoo Marsiin, niinku, ylipäätänsä Marsin tutkimisesta ja matkailemisesta sinne. Ja
kaikesta tuommoisesta niin kuin NASAn tekemästä jutusta, niin löysin tuollaisen kirjan kirjastosta, niin kuin poisto, ei kun siis se oli joku, se oli semmoinen lahjoituskirja, niin saa ilmaiseksi, niin katsotaan, että minkälainen se on. Ja sitten on lukenut Dan Simmonsia ja Mario Puzoa ja vähän Tony Robbinsia taas. Tony Robbins on ihan hemmetin hyvä. Siis Tony Robbinsin kirjat on sellaisia, että mä en tiedä kuin helvetin monta kertaa mä oon lukenut ne läpi, mutta siis niin siinä jätkässä on jotain taikuutta kyllä. Et en yhtään ihmettele, että miksi se on vittu miljonääri. Mutta siinä on jotain sellaista niin kuin tavallaan, että kun sä luet sitä, niin sä rupeat tekemään vähän erilaisia valintoja. Ja sitten yhtäkkiä sä huomaat, että siitä on syntynyt semmoinen hirveä kokonaisuus. Et jos mietitään niin kuin puolta vuotta, kun sä luet Tony Robbinsia, niin sitten tänä päivänä yhden jutun ja sitten se niin kuin alkaa silleen compoundaa. Ja puhuukin siitä compoundaamisesta aika paljon videolla. Ja näin. Mutta eiköhän tämä viikko alannut ole tässä sitten, 247. Katsotaan mitä ensi viikko tuo tullessaan, ja mä sanoin, että 250 viikkoon mennessä pitäisi olla joku läpimurto, ja kyllä mä uskon, että näin tulee ihan selkeästi tapahtumaan, että nämä kuvataideteokset, mulla on nyt yli 500 kuvaa käytännössä, niin kuin, mitä mä nyt lähden tässä muokkaamaan, ja tässä on niin kuin ihan selkeästi tavallaan tapahtumassa joku semmoinen juttu, että kaikki asiat tavallaan nivoutuu yhteen, että silleen, että se musiikkivideo on sellainen juttu, jota mä haluaisin kanssa tehdä, mutta siinä on just tämä sama ongelma, että mulla on hirveästi biisejä, jotka tavallaan on ihan siinä määrin hyviä, että niistä voisi jo tehdä jonkun musavideon, mutta sitten just, että mihin se sitten laittaisi ja